another day, another pyöräongelma. Eilen korjattiin Taijan pyörä, tänään mä oon erittäin pitkään vältellyt tätä. Yksi syy on se, että en mä siis itse asiassa ole ajanut edes tällä pyörällä, koska kippurasarvi tuntui ärsyttävältä tuon ranteen kanssa. Ja sit mä ajoin siltä Taijan pyörällä ja työmatkat, ja sit musta niinku tuntui, että se maastopyörä ajoasento on jotenkin parempi. Mutta tänään mä ajattelin, että mä nostan tuota tankoa ja laitan lyhyen kannattimen. 2 senttiä lyhyen kannattimen. Ihan pappameiningillä. Mutta siis tää on vuotanut, tää rengas. Ja sit kun mä lisäsin tänne bitstoppia, niin tuolta venttiilin kautta, niin sit se tursutti täältä niinku venttiilin välissä ne kaikki kamppeet ulos. Mä rupesin miettimään, että sehän voi olla myös venttiilin jatke, mikä on ongelma. Mut luulisin, että se venttiilin jatketta saisi kiristettyä tästä suoraa, että mun ei tarvis ottaa esimerkiksi tuota rengasta irti. Ja mä toivon, että tuolla ei ole niin sanotusti sloggi rullalla. Ei kiinnostaisi niinku teippaa tuota vannetta uudestaan, mutta tässä on nyt tämmönen ihan taas tämmönen vanne, ei ole mikään tubeles ja tälleen, mutta on se toiminut jossain vaiheessa vähän. Tää on kyllä kaunista katsottavaa, kun mä vähän löysytin tuota venttiiliä, niin tai siis tätä rengasta tässä, niin tuolta alkaa pulppua jotain litkuu tuolta välistä. Varmaan tekee hyvää tän niinku vanteen esimerkiksi tasapainolle, jos tähän kohtaan on kertynyt semmonen litkupaakku tonne, mut aivan sama. Mut siis mun idea oli, miksi mulla ei ole kunnon jalustaa? Mun idea oli, että mä niinku tarkastaisin sen venttiilin jatkeasian niin, että mä löysytän tätä rengasta tässä ja sit käsivoimat varmaan riittäis testaamaan sen, että tämähän on niinku aivan jumis tää rengaskin. Käsivoimat niinku riittäis, jos mä saisin kiristettyä tätä siihen jatkeeseen. Ei tääkään pyöri mihinkään. Niin ehkä mä nyt sit vaan niinku otan tän renkaan tai venttiili irti. Tää niinku teippihän lähtee tän renkaan mukaan kans tästä. Ehkä se nyt on aikakin. Aiemmin silloin joskus alkukesästä, kun mä mietin tätä ongelmaa, niin mä ajattelin, että litkun puuttuminen olisi niinku se juttu. Ja mä en muista lisäsin, mutta toi takarengas ei varmaankaan alkanut sittenkään pitää silleen kunnolla, ainakaan kun toi pyörä seisoi kuukauden tai kaksi. Tossa muuten harmaa sieppu oli pihassa. Ei ole mikään ihan hirveän harvinainen lintu, mutta 8.8. itselleni ensimmäinen harmaa sieppu havainto tälle vuodelle. Tänne asti piti muuttaa, et senkin todisti. Nää venttiili renkaatkin pitäisi varmaan saada niinku ihan käsivoimin paikoilleen ja pois, mutta ain't gonna happen. Tää on vähän samanlainen video varmaan kuin eilen, että ensin laitetaan pyörä ajokuntoon, ja tää on niinku jokaiselle pyöräilijälle tuttu juttu, että niinku jokaisen ajokerran, ennen jokaista ajokertaa, niin pyörälle pitää tehdä joku niinku vähintään tunnin kestävä huolto. En tiedä, onko kellään sellaista pyörää, minkä voi vaan niinku ottaa ja sit se on aina kunnossa. Tai sit joku ei käytä näitä second handi elvytysosia. Mutta tänään mennään uimaan semmoiseen paikkaan, jonka nimeä mä en nyt tässä just muista. Sinne on 15 kilometriä. Varmaan asfalttia pitkin ajetaan. Sitten tänään ei mennä syömään kai, koska eilen käytiin ja budjetti ja kaikki makkarat kasvaa, jos syö liikaa ulkoon. Mut joo, se on tämän video idea. Mä en usko, että se niinku pyöräilyn matka tulee olemaan kovin kummonen. Tää on varmaan tämän videon niinku tää pääanti on tää huolto. Nyt sekin sit selvis. Ei täällä ole mitään venttiilin jatketta sisällä. Hyvä, etten väkisin yrittänyt saada sitä kireeks. Tää on jostain, onks tää niinku 60-millinen? Siis sisurista vaan leikattu tää venttiili irti. Sit mä koitan vähän putsaa tätä sielua.
Mulla on myös uusia sieluja tossa. Mä oon ostanut niitä joskus. Sitä varten, että kun nämä menee tukkoon, niin sit tuota... Sit mä voisin ottaa uuden. Mutta mä en ota, kun mä yritän saada tän vielä tän vanhan toimii. Niin kauan kun vähäkin kiertää ilma, niin niin kauan nää on niinku aivan niinku pakko. Pakko kierrättää. Aika kalliit ne sialut. Sekin on ärsyttävää, että sisurin saa about samaa hintaa kuin jonkun yhden venttiilin tai sielu. Sitten mä koitan puhistaa nuo kaikki kierteet ja... Kaikkea. Kaikenlaista. Tylsää. Siis kattokaa nyt tätäkin. Onko se jotenkin ihme, että ei niinku pyöri silleen täydellisesti tossa venttiilis. Ja sit siis tosiaan, katsotaan nyt vielä tää. Mä en nyt osaa sanoa, että onks tää teippi niin kun, miten se on ollut tuolla renkaan kanssa. Mut ainakin kun rengas otettiin irti, niin sit on niinku todellakin slogi on rullalla. Ihan pakaroiden välissä tuo keskellä. Silleen tosi ärsyttävästi, et hankaa. Mut edelleenkin mua kiinnostaa, et mistä se nyt sit on niinku mennyt tonne se? Koska ei täältä kuitenkaan venttiilin kohdat näy mistään. Mutta en mä nyt sit tiedä muuta. Laitetaan, vaihdetaan tää ja... Tää on kova. Kaikki nää... Fuck! Aika paljon valuu tota litkuu ulos täältä vanteen sisältä. Tästä voi olla näin paljon tää sisällä. Kun mistä se on mennyt sinne? Jälleen kerran. Sweeta potissa. Koko homma. Niin, mut siis nää on niinku nää kaikki pinnareijat on kans niinku tukostusta litkusta. Joo, tässä nyt vähän putsaillaan ja sit mä laitan uuden teipin tohon ja sit katsotaan jos se pitää sitten. Mä tässä mietin sellaista asiaa, että tää on tuo venttiilireikä. Se on isompi kuin pinnareikä. Jos katsoo sitä, se on näin väliä tolle venttiilille, niin mä en tiedä, että onko se sit, että se, vaikka siinä teipissä on ollutkin pieni reikä, niin onko se sit siitä mennyt ne litkut läpi, niin mä kun tossa on nyt semmonen ongelma, että tässä on niinku aina ton renkaan ja tämän venttiilin kanssa myös on ongelmia, että kun tää on niin lähellä reunoi tää pökäle tässä, niin sit se saattaa vaikeuttaa se renkaan asettumista tähän oikeeseen paikkaan, niin on joutunut ehkä niinku joutunut nostaa tätä silloin kun asettaa rengasta. Sit kun rengas on paikoillaan, sit kiristää sen renkaan tähän ja en tiedä, mutta jos mä laitan jonkun toisen sisurin palan tänne vielä, ehkä se tiivistää jotain. Tai sit ei. Siis todennäköisesti ei. Sehän on aina se on aina se ykkösvaihtoehto, kyllä. Ei se mitä toivotaan, mut se mitä tulee kumminkin tapahtuu. Aivan, siis tää nyt on aivan vitsi, mut tässä nyt on tämmönen lisäpala tätä sisuria jostain hengellisistä syistä. Sanotaan nyt vaikka näin. Mut sit joo, teippi ja kamat paikoilleen ja tässä ei varmaan yhtään mitään ihmeellistä enää. Se on tasan varmaa, että tänne ei jää ilmamolekyyleistä yksikään. Näin, mut se on aina pakko koittaa. Ja edelleenkin, kenellä oli se kikka tästä kun painaa, niin kaikki vanne ja rengaskombo. Ei meillä päin. OG kymätapsan. Napsautin. Mun vehje on ajalta ennen ton kaupallistumista. Mun ensimmäisissä SM Enduro-kisoissa meni treenipäivän takarengas puhki ja sit Tapsa oli siinä paikkaamassa tai ihmettelemässä omaa rengasta ja sit mä näin napsauttimen ekaa kertaa. Se oli amazing kokemus. Joku noin yksinkertainen juttu voi niinku toimii, ettei tarvi mennä huoltoasemalle.
mikä kompressorin kanssa kikkailee. Täydellistä. Täydellistä! Nyt kun toi ei oo tubeless vanne, siinä on niitä hyllyjä, niin siinä on se ongelma, että aina kun sieltä pääsee ilmat pois, niin sit se tippuu siitä vanteelta ennen kuin se on hyvin tiivistynyt. Sit kun se on hyvin tiivistynyt ja se tippuu siitä reunalta, niin sit se ottaa ton vanneteipin mukaan. Faktana. Yllättäen venttiilin kierteet on niin tukossa, vaikka mä puhistin niitä. Tämä on saanut venttiiliä paikoille, mutta katsotaan nyt. Kato. Valehtelin, se ei tippunut sinne ihan kokonaan kuitenkaan. Tällä hetkellä tää kuulostaa siltä, että tää olisi niinku kunnos, mikä on aika ihmeellinen asia kyllä. Sitten jos tuolla uimareissulla käy jotain hassua, niin... Ai niin, täällä on reikäkin tää renkaas. Täällä on reikä tää renkaas, hei. Jos on liikaa painetta, niin sit se reikä pulpahtaa. Me voidaan nyt tässä vaiheessa vaikka yhdessä sopii silleen, että tänne hiekkaa on paljon tyhmempi tiputtaa tavaroita kuin kaake tai laminaatille. Mutta sen lisäksi, joku on vääntänyt tänne melko tiukkaa, mutta sen lisäksi sovitaan silleen, että ei nyt ole tuota reikää tuossa renkaassa, kun siitä voi tulla ongelmia. Mutta onneksi niinku Taijahan voi hakea mut autolla sit jälkeenpäin, jos mä jään matkalle. Mulla olisi sellaista tubeless käkkälettä, millä vois koittaa tukkia sen, mutta mä en sitä nyt jaksa alkaa tekemään. Mulla muutenkin siis oman rahalla ostetut renkaat, koska mulla oli kiire saada ne yhdessä vaiheessa, niin kun oli vaan tosi kiire. Tai ihan sama siis. On renkaat on, mutta mainitsematta mitään merkkejä tai brändejä tai muuta, niin siis monen mielestä monen kokemuksen mukaan noikaan ei ole ollut hirveän luotettavat niin kuin kestävyyden suhteen, mut user error yleensä. Jos kova kuin se kippo tähän telineeseen. Mut siis joo, mä laitan nyt tohon tommosen 90 millisen kannattimen. Nyt on ollut 110 milliä. Ja sit mä nostan sitä ehkä sentin verran korkeammalle. Niin sit jos olisi niinku ranteisiin, ei sattuisi. Se on mun suunnitelma. Mulla on vielä salainen ase. Kamppeet on näissä jutuissa. Ja sit mulla on... Mun mielestä toi on toimiva pumppu. Takarengas on vähän löysistynyt yllättäen. Tosi yllättävää muuten. Ja kahvivermeet on. Hirveä tuuli on. Ja sitten, mä en tiedä kuuluuko tohon mikrofonille, mutta tää mun satula ei varmaan kunnossa. Kumpi ärsyttää enemmän, tää vai se kitisevä etulevy? Tai naksuva keula. Paikallinen kuuma peruna, kevyen liikenteen väylän kunto. Tässä on tuolla jupistu paikallisessa Facebook-ryhmässä. Noit pitkittäiset ei tietysti ole hirveä ongelma, mutta sit kun näitä on noit... Tai siis on se varmaan esimerkiksi rullahiihtäjille, se on varmaan ongelma, mutta pyöräilijässä. Mut sit nämä poikittaiset... Tyk tyk! Taijan pyörä niinku halkee. Ja sitten kohta tulee tää paras... Jos ajaisi tuolla hiekalla niin kuin enemmän. Kun katsoo, että paljon tätä halkeamaa on ja minkä kokosta se on. Ja sit näitä on kuitenkin käyty korjaamassa niin kuin tohon 5 metrin pätkälle on laitettu tuota täytettä. Tässä on taas. Tästä on korjattu oikein kunnolla.
Ja sitten on taas niinku sitten on taas paljon mitä ei ole korjattu. Mutta on kova kyllä, että millä logiikalla noi, ne kolme kohtaa on korjattu. Ehkä on pitänyt valita kolme. Niin, on rahaa ollut kolme. Siis missä sun juomapullo on? Siis mulla on kahvit ja sit on repus. Ai jaa. Mut sit mun pitää juomapullo tähän. Mutta voisiko sitä juoda sitä, tehdä kahvin siitä lammenvedestä? Ylläs tunturi. Tässä on muuten hyväs kunnos kans tää. Tonne pitää pyöräillä toppiin joskus. Että pitää tonne Yllästunturin päälle pyöräillä joskus. Jaha. Se on semmonen vaan sellainen juttu. Mut tässä on Kuerkaltion loma kyllä, mutta onko se kievari vielä pidemmällä? Tuli vinkki, että sieltä menee hyvä reitti sinne toppiin. Se pitää käydä tsekkaamassa joku kerta. Tässä on Kuerkievarin kyltti. Täällä on joku chatti kesken. Noin 4,5 kilsaa tähän. Se on aika rapsakka, jos lähtee himasta juokseen niinku asfalttiin tohon ja sit lähtee topittaa. Ehkä tulee pyörällä tähän ja sit hölköttää sen kevyen pikku pönötyksen. Tai eihän se nyt on mitään, jos on niinku 50 ja paljonhan tuosta on 2-3 kilsaa sinne toppiin. 15 kilsaa. Tässä kai on vähän graveli. Kaija kysyi just, että onko täällä hyvin gravel-lenkkejä. Onko? Tässä voi ajaa graveliin. Jos menee polkematta yli 4-5, niin silloin tietää, että kotimatkalla joutuu polkemaan. Kaija tuli jossain ylämäessä ohi ja meinasi tiputtaa, mutta siinä seuraava suoralla. Ketju kireen vedetty. 40 minuuttia. Ihan kiinnostavaa sitten. Kauanhan kestää kotiin, koska musta tuntuu, että on ollut aika hyvä myötäne. Ei laita myötäne, vaan ihan myötäne. En tiedä. Mut päästäänkö me sinne tonne vastarannalle? Wow! Tässä ruovi. Tässä oli niinku hevosen kakkaa ja paperia. Mikä on yhtälö? Tässä kyllä kiva, kun olisi tällaista reittiä kotimatka. Tonnehan lähtee jotain, mutta ei ehkä viitti ihan sairaasti lähteä seikkailemaan. Vai onko tää niinku meidän mesta? Mikä sun ennuste oli tän veden lämpötilasta? Ei, kylmä. Eikö tää ollut silloin, kun oli 30 ulkona, niin tää oli silloinkin aika kylmä? Ei, silloin se oli täydellistä. Oliko? Oli, et sä muista, kun mä kerroin niillä tyypeillä, mikä se lämpötila nyt on. Täydellinen. Miten tää voi olla näin kylmää? Yöt on viileit. Niin, mut... Aika makossa. Makossa fiilis kyllä. Hyvä vesi. Aika pimeä kuva. Ajattele, kun tää kaasu loppuisi. Mikä tän paikan nimi on? Muistat sä? En mä enää muista. No, se varmaan lukee tässä sit. Mun piti sanoa se tosta, tai piti kysyä, mutta... Mä tiedän, onko tää äkäs aivo? Ei. Siis tää jorpakko? Niin. Ei. Eiku onko? Kun se pakas aivo on tuolla. Sit tuolla. Ja muuten äkäs tarkoittaa. On mä sen lukenut. Eiks lompolo tarkoita jorpakko? Joku oli johonkin peuran metsästykseen ja jotain. Mä muistan, mä luin sen jostain Wikipediasta. Semmonen informaatiohetki. Mut se on. Joo. Eikö sulla se kuksa? Eikö sä otit se itse? Eikö sä ottanut? Siis mä koskin siihen. Ja sit sä olit silleen, kun mä otan tätä itse.
tähän tavarahommaan liittyen, mun lompakko oli tossa pari päivää kateissa. Sit se löytyi ja sit se oli taas vuorokauden kateissa. Eilen ja tänään. Kiitos. Muistiinpano. Nyt on 48 tää kello. Tossa äsken oli vähän ylimääräistä päällä. Ja kestiks meillä 40 minuuttia tohon kohtaan? Tulomatka. Mistä lentää? Roskuuks täällä jotkut litkut vai mikä täällä tuntuu? Jo? Joku roiskuu johonkin. Homma vintissä. Tänäänhän on sunnuntai. Rento on sunnuntai pyöräily. Mä pidän nyt YouTubelle sama oppitunnin kuin minkä mä pidin sulle. Mä en muista, tuliko se siinä Lovisan videossa selitettyä tarpeeksi hyvin. Siis sä nyt varmaan aloit selittää äsken sitä, että se niinku satulan hieronta alkaa tuntua pehvassa. Mut se pätee myös, että jos tuntuu niinku raskaalta ylämäkeen, niin pari kolme vaihetta isommalle. Sit nousee putkelle ja menee ihan ilmaiseksi. Mikko Jääskeläinen tajus tän Loviisan reissu. Se ei ollut kippurasarvel polkenut ikinä seisaltaan ylämäkiä. Sit kun se katsoi, kun muut teki, niin sit vaan totesi, että menee ihan ilmaiseksi. Eli näin otetaan ilmaisia. Rasitustaso heti laskee. Nousut menee ihan niin kuin ilmaiseksi. Taijakin tulee sieltä. On kun rahaa laittais pankki. Eiks tuu ihan ilmaiseksi? Mikähän on niinku matalin kohta? Tai silleen, että jos haluu ajaa yllästunturin päälle, niin... No mistä on se niinku startti? Jostain tosta lompolon reunasta. Tavallaan se nousu kuitenkin alkaa vasta siitä... Niin, tai siitä ykköseltä. Vai onko se ykkönen siinä? Kuitenkin joku siinä on siitä. Me nyt ajateltiin, että me kuitenkin oltais tultu pizzalle, koska on loma ja on sunnuntai ja eilen ei onnistunut. Avoin 7.8. saakka. 12-21. Mitä sen jälkeen? Joo. Se on aika tommonen terävä töppyrä. No niin, sen takia mä uskallakaan mennä sinne. Oksettava. Ennen kuin video loppuu, niin viimeinen oikopolku, mikä ajettiin eilen syslokro, kun eilen ajettiin maastopyörille. Mä ajattelin, että tää on näilläkin ihan hyvä polku ja sitten tulevaisuuden tavoitteista. Pitää käydä kaikki nuo lähitopit huiputtaa jollain keinoilla. Luulen, että Lainio ja Kesänki ja Kuer on semmosia, että ajaa pyörän lähelle ja sit kävelee tai hölkkää ylös. Ylläs tunturi syklokrossarille. Ei mitään järkeä kiihnuttaa sitä jyrkkää. Onko se hiakka? Asfaltti osittain, hiakkaa vissiin osittain. Mut tuli mieleen, että se, pakkohan se on tehdä. Mikähän mulla on 40? Oiskohan mulla 40 toi eturatas? Ja oisko 34 isoon takana? Semmosella välityksellä. Kyllähän se onnistuu, kun ottaa ilmaiset vaan pois. Mut joo, oli semmonen reissu. Eikä tässä kummempaa loppuspiikkiä. Tarvii sanoa naama näyttää loppuspiikille. Tässä se on. Hei hei. Niin tää lukkopolkiminta on vielä vähän jännämpi. Ai kutsu uimaa. Nasu kävi. Eiks tuo sama varmaan, mikä menee tonne?